Mulla on jo. Ootte ihan vitun paskoja antamaan videoehdotuksia. Antakaa parempia, lol. Mulla on vittu 8 ja mä en oo vieläkään mennyt nukkumaan. Mutta ei se haittaa, tänään me käännetään mun unirytmi. Mutta mulla on teille huonoja uutisia. Nimittäin meidän pitää lopettaa hentai-esittelyt, koska mulla on tullut vitusti ikärajoituksia. Ja se ei oo hyvä, sano yksi ikärajoitus, mutta ei oo hyvä, mä en tee tätä ilmaiseksi. Joku taas tippunut kanavaa. Lol. Jos täällä ei ole niitä ihan vitu hyviä kookeksia, niin mä olen hyvin vihainen. Koska sit mä joudun odottamaan 10 minuuttia, että sitari aukee. Oh, oh. Nää on 75 senttiä sit. Siltä kalliimpi. Ei mua sisään liian iso, sano Alisa. Mä tapasin muuten grillillä eilen semmosen jäbän, joka puhui ihan vitun vahvaa Tampereen murretta, mikä tuli mulle yllätyksenä, koska asumme Tampereen seudulla ja täällä ei yleensä ihmiset puhu vahvaa Tampereen murretta. No niin pojat, tää menee kaikille niille isoperseisille huorille, joilla on iso perse, tiettekö te? Oh, jee, yeah. Trippin mehu! Sun mujas mua kehu, trippin mehu! Mut siis paras rehu, trippin mehu! Mulla on kutsis koko keho, trippin mehu! Vittu, mä olisin lähettänyt kysymykset. Multa palo toi kattolamppu, niin tää todennäköisesti näyttää täysin paskalta, koska tossa on vaan tommonen joku vitun kakkevalo, mutta nyt me vastataan supernopeesti ensimmäiseen johonkin 20 kysymykseen tai jotain. Saaks paljon pillua? Ihan saatanasti. Kuis panee? Ihan jees. Ilo 22 vai Abdullah King? Kyllä se olisi toi nipa. Mielipide Tuure uudesta singosta. En mä oo jaksanut kattoo sitä. Ootko vähän meemu äijä? No mun elämässä suurin ongelma on se, että mä en vittu ota mitään tosissaan. Mikä on elämän tarkoitus? Vittu kun tietäisinkin, mut mä veikkaan, että se on toi niinku olla olemassa, niin se on ihan... Ei tässä kai sen ihmeellisempää tarkoitusta oo. Oletko pullea? Oisinkin. Aika thin boy. Onko Pepe alfa? Pepe on aika vitu alfa, mut Ykä on ihan vitun tyhmä. Antakaa ensi kerralla enemmän hyviä ehdotuksia, niin mä teen seuraavasta jaksosta pidemmän. Ja nyt vittu linna.